Hei! Tällä videolla tutustutaan puheen litteroinnin ja annotoinnin käsitteisiin. Ihmistieteellisessä tutkimuksessa tarvitaan usein ääni- tai videoaineistoa, joka sisältää ihmisten tuottamaa luonnollista puhetta. Puhuminen ja viittominen on luonteeltaan ajallisia ilmiöitä ja niitä olisi tosi vaikea tarkastella tai analysoida luotettavasti tai vertailukelpoisesti, jos on pakko luottaa omaan näköön ja kuuloon ja muistiin. Tallenteita voi tietenkin toistaa sopivalla laitteella ja sovellusohjelmalla niin monta kertaa kuin halutaan. Mutta pelkästä äänitteestä tai videosta on tosi työlästä etsiä tai kerätä tarvittavia tietoja. Ja siksi puhenäytteet yleensä litteroidaan käyttöä varten. Litteroiminen tarkoittaa puheen sanallisen sisällön kirjoittamista tekstimuotoon. Puhe siis ikään kuin kirjainnetaan. Koska litteroiminen on työlästä, niin on hyvä ensin pohtia, miksi aineisto täytyy litteroida. Mitä litteroidusta aineistosta halutaan tutkia? Litteroiminen saattaa ensi alkuun kuulostaa yksinkertaiselta, ehkä korkeintaan hieman vaivalloiselta puuhalta. Ei kuitenkaan ole olemassa yhtä tiettyä oikeaa tapaa litteroida puhetta. Sopiva litterointitarkkuus ja muut laatuvaatimukset riippuvat aineiston käyttötarkoituksesta. Yksinkertaisimmillaan litterointi voi tarkoittaa, että kuuntelee ja kirjoittaa tekstidokumenttiin tai vaikka paperille mahdollisimman täsmällisesti ne sanat, jotka kuuli. Silloin litteroitu teksti tallennetaan irralleen alkuperäisestä äänitteestä tai videosta. Mutta jos jotakin litteraatin pätkää halutaan sitten myöhemmin tarkistaa tai analysoida toisella tavalla, sitä vastaava kohta pitää käsin hakea esille äänitteestä tai videosta. Valmiin aineiston käyttäminen ja tutkiminen helpottuu huomattavasti, jos litteroidut tekstit tai muut kuvaukset voidaan liittää äänitteen tai videon vastaaviin ajallisiin kohtiin. Tätä kutsutaan puheen annotaatioksi. Puheen annotointiin on olemassa erilaisia työkaluja. Esimerkiksi Praat, jolla voi annotoida ja analysoida äänitiedostoja, sekä Elan, jolla voi litteroida ja annotoida sekä äänitiedostoja, videotiedostoja että näiden yhdistelmiä. Annotointityökalua käyttämällä puhenäytteestä rajataan eli segmentoidaan haluttu kohta, esimerkiksi yksittäinen puhunnos, sane tai äänne. Ja segmentin nimikkeeksi kirjoitetaan vastaavasti litteraatti, sana tai esimerkiksi äänteen laatua kuvaava foneettinen merkki. Valmiin annotaation perusteella puheaineistosta voidaan tehdä sopivilla työkaluilla monipuolisia hakuja. Kun litteroidaan keskustelua, jossa on useita puhujia, täytyy tietysti voida jollakin tavalla erottaa eri puhujien vuorot toisistaan. Jos litteraatti tallennetaan erillisenä tekstidokumenttina, voidaan kullekin puhujalle käyttää tekstirivin alussa omaa tunnistetta ja vaikkapa kaksoispistettä sen perässä. Tällainen litteraatti on helppolukuinen. Kun käytetään Praatin tai Elanin kaltaista annotaatiotyökalua, voidaan jokaisen puhujan puhe merkitä omaan annotaatiokerrokseensa. Näin voidaan tarvittaessa tutkia ja mitata myös puheenvuorojen ajallista päällekkäisyyttä, kunhan vuorot on rajattu riittävän tarkasti. Praatista tai Elanista voidaan myös tarpeen mukaan viedä tietyt annotaatiokerrokset tekstitiedostoon. Käsin tehtävä annotointityö vie kuitenkin paljon aikaa. Puhetta litteroidessa ja annotoidessa onkin tärkeää olla mahdollisimman johdonmukainen ja tehokas. Jos tutkimusprojektissa täytyy annotoida laaja aineisto, on järkevää kokeilla ensin pienellä näytteellä, miten sen käsittely sujuu. Näin voidaan huomata ongelmatapaukset ajoissa, ehditään sopia yhteisistä periaatteista ja osataan arvioida, paljonko aikaa annotointityöhön kuluu. Usein kannattaa keskittyä tekemään aluksi karkeahko niin sanottu peruslitterointi, joka helpottaa aineiston myöhempää käsittelyä ja annotoinnin jatkamista. Peruslitteratin rinnalle voidaan sitten lisätä yksityiskohtaisempia jaotteluja, kuvauksia, luokitteluja ja erilaisia piirteitä tarpeen mukaan. Eri tutkimusaloilla voi olla omia käytänteitä ja merkintätapoja. On tärkeää muistaa, että puheesta tehty litteraatti on vain yksi mahdollinen alkuperäisen aineksen kuvaus. Litterointiin sisältyy siis aina tulkintaa. Puhetta litteroidessa ja annotoidessa joutuu tekemään monia valintoja. Joitakin asioita merkitään näkyviin, toisia taas jätetään pois. Litterointi tai annotointi voidaan ehkä tehdä ainakin osittain automaattisesti. Automaattiset menetelmät ovat usein kielikohtaisia.
eivätkä ne välttämättä toimi yhtä hyvin kaiken tyyppisille aineistoille. Riippuu siis aineiston sisältämästä kielimuodosta ja litteraatin käyttötarkoituksesta, toimiiko automaattinen puheentunnistus riittävän hyvin. Jos aineisto päätetään litteroida koneellisesti, on hyvä joka tapauksessa tarkistaa litterointi käsin, ainakin pienillä pistokokeilla. Automaattiset menetelmät voivat tehdä suurimmaksi osaksi ihan hyvää jälkeä, mutta koneetkin tekevät virheitä, jotka saattavat joskus heijastua tutkimuksen tuloksiin aika yllättävilläkin tavoilla. Muistutan myös, että ihmisen puheääni, hänen kertomansa asiat tai muu äänitteen tai videon sisältö voivat olla henkilötietoja. Henkilötietojen käsittelyyn liittyy EU-alueella velvoitteita ja rajoituksia, ja näistä tutkijan pitää alkaa huolehtia jo silloin, kun puheaineistoa ryhdytään keräämään tai kun muualta saatua puheaineistoa ryhdytään käsittelemään uuteen tutkimustarkoitukseen. Jos haluat käyttää esimerkiksi automaattista litterointisovellusta tai automaattista puheentunnistinta, varmista ensin, että sen käyttäminen noudattaa tietosuojasäädöksiä. Tapauksesta riippuen henkilötietojen siirtäminen esimerkiksi Suomen tai Euroopan talousalueen ulkopuolelle voi olla rajoitettua tai kokonaan kiellettyä. Vain tutkimusta varten kerätyt henkilötiedot eivät myöskään saa joutua muuhun käyttöön, esimerkiksi yrityksissä. Kun teet tieteellistä tutkimusta puheaineiston avulla, sinun kannattaa ehdottomasti itse kokeilla litteroida käsin ainakin pieniä osia aineistostasi. Näin saat paremman käsityksen aineiston luonteesta ja opit analysoimaan sitä järkevästi. Usein annotoijan omat käytänteet ja periaatteet muuttuvat ja kehittyvät työn edetessä. Olemme esimerkiksi tottuneet ajattelemaan, että teksti koostuu erillisistä kirjaimista ja että sanojen välillä on tyhjää. Puhe ja viittominen ovat sen sijaan jatkuvaa liikettä. Litteroija saattaa yllättyä esimerkiksi siitä, ettei puheessa yleensä olekaan taukoja peräkkäisten sanojen välissä, tai ettei kaikkia sanoja todellisuudessa äännetä kovinkaan selvästi. Joskus puhetallenteen segmentoiminen ja segmenteille annetut nimikkeet tuntuvat aika häilyviltäkin kompromissiratkaisuilta. Se on kuitenkin ihan luonnollista. Litteroinnin tärkeimpänä tavoitteena on helpottaa puheaineiston tutkimista ja sen sisällön ymmärtämistä. Niinpä karkeakin litteraatti auttaa, vaikka tietäisit, että se on puutteellinen. Sitähän voi tarkentaa myöhemmin. Litterointi voi olla ihan hauskaa ja kiinnostavaa, jos työmäärä on kohtuullinen, mutta tarkka kuunteleminen rasittaa korvia ja työasentokin voi olla aika puuduttava. Muista pitää taukoja riittävän usein. Valitse litterointityöhön mahdollisimman rauhallinen tila ja kannattaa myös panostaa työpisteen ergonomiaan ja laadukkaisiin itselle sopiviin välineisiin, etenkin jos litteroitavaa on runsaasti tai jos työ vaatii erityistä tarkkuutta. Omasta mielestäni esimerkiksi tällaiset suljetut kuppimalliset kuulokkeet ovat hyvät, kunhan ne eivät paina tästä silmälasin sankojen kohdalta. Älä yritä litteroida liian monta tuntia päivässä. Lähde välillä vaikka kävelylle ja unohda kuulokkeet kotiin.